Baltic Action Group on yksityinen suomalainen säätiö, jonka toiminta perustuu siihen, että Itämeren työ on edennyt liian hitaasti. Aika hyvin tiedetään, että mitkä ne Itämeren ongelmat on, ja sitten tiedetään jopa aika hyvin, että mitä niille pitäisi tehdä. Mutta toistaiseksi ne toimet on ollut aika hitaita ja niitä ei ollut tarpeeksi. Oikeastaan ehkä alun perin ei tajuttu, että paljonko siihen se työ on sitä neuvottelua. Että tosiaan kun haetaan sitoumuksia ja haetaan näitä Itämeritekoja, niin sehän on tosi suurelta osalta neuvottelua. Me kiinnostuttiin heti tästä ideasta juuri siksi, että me esiinnymme ja olemme niin monessa eri tilanteessa, niin se tuntui hyvältä, että joku voisi ehkä ulkopuolelta vähän katsoa meitä. Koko tämä Constran kanssa toimiminen pikkasen nosti meidät vähän varpaille ja sellaisella terveellisellä tavalla. Mä huomaan, että meillä itse täällä toimistolla sitten ihan arjessa niin on tullut se, että me ollaan ruvettu paremmin oikeastaan valmistautumaan niin kuin näihin tilanteisiin. Me ollaan keskusteltu niin kuin isommalla joukolla kuin ehkä niillä, ketkä on just tätä keissiä hoitamassa tai ketä on menossa sinne neuvotteluun, niin ollaan etukäteen vähän niin kuin mietitty, että mitä ne on, mitä se toinen osapuoli ehkä hakee. Se on semmoinen, mikä on tullut ihan uutena, ainakin meille tämän koulutuksen jälkeen. Yhteistyö Constran kanssa on ollut kyllä todella antoisaa. Että tunnettiin, että se oli hyvä koulutus, mitä me neuvottelukoulutusta saatiin ja siitä tuli pelkästään positiivista palautetta, mutta paitsi että se oli hyödyllistä, niin kyllä se oli myös tosi mukavaa. Jatketaan todella mielellään kyllä yhteistyötä